mielestä. Kun on vihollisia pelissä. No et sä voi tehdä näin mulle. Come on. Anna mun telää. Taas pitää käyttää. Jeesus Kristus. Meni ihan päin perästä nyt yhtäkkiä. Miks tää toi kolme? Tää oli äsken kaksi. Ihan vitu varmaa oli kaksi. Laistakaa vittu. Ja mä haluaisin ampua näitä. Okei, nyt vittu ei katsota mitään ohjeita. Eli. Eikö on? Näin. Tietenkin sitten kaikki saa muuhun osumaan niin pelkyleesti. Vittu, 84 näitäkin. Uhuh. Jesus. Okei, elikkä tehdään taistelusuunnitelma tässä. Tai sitten... Ei vittu, emme saa näitä väistetty. Me haluamme tampua. Tai no, vittu, mulla on... Ammutaan nyt paljasta. Älä... Tää oli ihan... Helvetti. Oikee pelaa... Tappamatta. Minä halusin vaan säästää luoteeni. Koitan nyt jossain käytävässä sitten. Vittu. En mä tonnekaan haluu mennä, kun tullut jälkeleistä kaiken maailman ylleen. Me mennään vaan tuolta. Ui, pääsee. Kun nää käy päällä. Antakaa mun elää. Ainut pyyntö. Mene pois. Rois. Vittu. Vai. Haista paska. Paskapeli. Joo. Okei. Nyt. Mennään tänne. Ja... Mä tuon joka paikassa. Kele. Noni. Aini pitää laittaa täältä. Noin. Löyvästä lokkiri. Eiku, kato. Joo. Onks täällä? Täälläkin on näitä, voi vittu. Elikkä, hetkinen. Oli. No nyt viidessä. Ei. Tämä vaan, tämä. Joo. Joo, pitää mennä sinne vitun boiling roomiin. Onks täällä? Ei täällä ole safe. Vittu. Eikä ole saveaamassa. Apua saatana. Tapetaan nää. Miks tää on musta? Mitä vittua me... Hei.
Vitun paskapää. Me helvettiin sitä saatana mulkku. Ahaa, vittu. Kiitos hait. Älä sitten osu niin. Ei oo mikään pakko hei. Ei oo mikään pakko. Vittu. Vittu. Eli. Pelas. Kiitos. New game. Ei siitä kiinnostuta. Tää ruoka. En suosittele. Rialustettu. Toinen seivaus. Ibin. Hetkinen. Oi. Kaks. Jeesus. Olisit mun luoti aika paljon. Neljä päivä. No ei se. Joo. No. Kyllä niinku, jos se paasta ennen on sulla siinä mennyt 4 päivää sitten, niin saakin. Kyllä ihan hyviä sitten pitäisi vielä olla, koska eikö se ole joku viikko, niin useampien tuotteiden kanssa, niin niin, sit ne ei enää ole hyviä. Ei kuule, kun kuivaantuu nopeasti. Mitä kun suu tässä puhuessa, niin suotana sitten kun tulee puhuttua. Hetkinen, ota. Älä nyt taato muhun kiinni, voi vittu sun kanssa. Annollahan ne bakteerit kuole. Mitä? Vittu, tää peli on kyllä vähän tämmönen. Missä vitussa? Tuolla. Mennään siihen biltaan käymään tuolla. Täällä vaan tämmösi. Tää on kivui. Ei tee mitään vahinkoa, mutta tää vaan vetelee täällä menemään. Sieltä pois. Jammed. Ai vittu. En oo yhtäkkiä tekee noin pelkästi lämmin. Not helpkin keli. Ai. Tää tuli tossa ekalla pelikerralla käytettyä muutama. Muun muassa muutama kappale. Voitko nyt niin kuin oikeesti syödä paskaa? Sinä juuri. Mits? No mitä? Siis toinen tulee sua kohti, sä ammut sitä kauempana olevaa. Vittu sä Harrison. Ui jumalauta, ai nyt perkele. Ohitan nyt. Ohitan nyt. Okei. Mikäs sitten tehdä? Millä helvetellä mä pääsen tonne? Toi on niinku... Hopp. Mikäs saatanan juttu tässä nyt taas olikaan? Siis mun pitää päästä pannuhuoneeseen. Ja pannuhuone on tunnetusti kellaessa. Niin, sen näette. Oota, ei. Oota. Täällä. Tuolla on portaat, mutta se on vaan ylöspäin. Täällä on myös ylös ja alas. Ja alas menee vielä portaan ja pääsee kellaan, koska kellaan on alhaalla. Joo. Tuolla olisi noin. Täältä minä koitin mennä. Niin. Toi. Pääovi on. Hänkään tuolla. Lukossa tai sit sun jammed. Sitten tossa. Voisi mennä hallin kautta. Sekin on. Lukossa.
Sitten on tämä käytävä. Siellä on. Paskana. Joten. Mitä voi tehdä? Oikeesti mitä helvettiä voi tehdä? Mitä vittua? Mystinen case. Paitsi, no tietysti, joo, ylhäältä päin. Kokeillaan kohta. Tunnustelen. Kaikki vittu jumma. Siinä on joku juttu. Oliks toi? Edepä. No. Täällä mitään ole. Tää on tietysti tää lokas. Nyt se on lokas. Aukon pinient. Kaikki asiat on nyt offline. Okei, elikkä. Mennään yläkäytä. Joo. Joten mä luulen, että takaisin sen tuosta auki. En usko. Ainakin tuolta pitäisi päästä. Kokeilla. En lupaa mitään, mutta okei. Okay. Joo. Sitten ehkä nyt voisi vaan alkaa ampumaan. Ei tarvitse tuolla halikki mitään pasifistia tai luotien säästejä. Koska on. Eli jos voinut tähänkin mennessä pelaa vähän tällä jäykevämmin, mutta ei se mitään. Minä osaan elää valintojeni kanssa videopeleissä. Toisin kuin eväät täällä. Niin. Eli itse. Asia. Ei täällä mitään. Joo. Joo, mutta joo. Kovalma. Eipä ollut Iko. Ei ihan ollut. Eikä myöskään ollut toi Handu. Ja ei mikään muu kuin pelottaa. Mä en muista tätä ekalta pelikevältä. Mä näen sitä niin hiljaiselta. Näitä saa auki. Hyi saatan. Nimeneksi. Tää. Tätä on muodittava myötti. Tuntuu, että se oli se alessa. Taisi olla muuten alessa. Tanttii pelehtyssä. Tässä on kyllä ihan mielenkiintoinen taina. Liittyy tommos epänormaaleja juttuja ja tämmösiä niinku okkultisti juttuja ja sitten myöskin kaikkia mahdollista juttuja. Mitä vittu niitä on kaksi?